Saanko luvan vai tanssitaanko eka? Hei, baari menee kiinni, nyt on drinkkejä tuotu. Bailattu, jauhettu, paskaa ja juotu. Ihan tarpeeks, mihin mennään jatkaa? Hei horot, morot, lähettekö meidän matkaa? Joo, tänne vaan koko ryhmä. Sisään vaan vaikkei seisoiskaan, älä oo tyhmä. No, äläs nyt hosu. Toisen kainaloon kebabbi ja toiseen vosu. Lähde jatkoille kukkuu. Saat liian nätti, mene himaan yksin nukkuu. Tuu tänne, ota viinaa ja relaa, mutta kai tajusit, ettei tultu tänne kiple pelaa. Juodaan tappiin asti, no niin, mennään loppuun asti. Tänään ei perutella, eikä jarrutella, lähetään jatkoille. No niin. Mennään hotellille jatkoille. Mennään meille jatkoille. Hameet ja housut nyt tippuu päältä, eli vaatteet poista, lähe vittuun täältä. Hotellille jatkoille. Mennään meille jatkoille. Hameet ja housut nyt tippuu päältä, eli vaatteet poista, lähe vittuun täältä. Let's mennään, soita taksi, jos oot kiltisti, huomenna mennään raksi. Arva kiinnostiko sun aamutyö? Ei tää on yhden illan juttu, nyt on aamuyö. Homma selkee, ei tarvi kelata. Kortit pöytään, mut ei me mitään pelata. Sä oot VIP, mä oon VIP, hetki, mä oon VIP, siis vitun irstas Petri. Eli nyt oikein liike tee, ei tää panetus halamalla ohi mee. Hei likat, avataas navi, äijät kateudesta sinisenä kun avatar navi. Mennään asiaan, hei Mortti kelaa, ei tänne tultu korttia pelaan. Tehäs tytöt aika temppu täällä, mä panen suojat, sit sä katot ananasa käämään. Mennään hotellille jatkoille, mennään meille jatkoille. Hameet ja housut nyt tippuu päältä, eli vaatteet poista, lähe vittuun täältä. Hotellille jatkoille, mennään meille jatkoille. Hameet ja housut nyt tippuu päältä, eli vaatteet poista, lähe vittuun täältä. 3M on kiinni nyt Petris, palaset loksahtaa paikoilleen niin kuin Tetris. Herää, ei täällä mitään tähti oo, sun muijas lähti joo. Ei tehdä tästä mitään numeroa, mitä vittua en mä tarvis sun puhelinnumeroa. Eiks tää oo jo ihan tuttua, yksin ei saa unta ja kaksin ei maltaa nukkua. Ok, jos nyt myönnetään, toa se aina eteenpäin kun takapäin työnnetään. Koko vitun yö vedettiin junaa, annoin ämmälle taakia Henessiin munaa. Juodaan tappiin asti, no niin, mennään loppuun asti. Tänään ei perutella, eikä jarrutella, lähetään jatkoille. No niin. Mennään hotellille jatkoille, mennään meille jatkoille. Hameet ja housut nyt tippuu päältä, eli vaatteet poista, lähe vittuun täältä. Hotellille jatkoille, mennään meille jatkoille. Hameet ja housut nyt tippuu päältä, eli vaatteet poista, lähe vittuun täältä. Joo, kuka lähtee? Jaa. Mikä sun nimi on? Ketä te ootte? No ei sillä nyt niin. Joo. Aivan sama. Sä oot tänään Virpi.